No, mehän vasta hankimme vuosi sitten tämän Fractional omistajuuden ja meidän studiomme ei ole vielä valmis, mutta olemme nyt ensimmäisellä viikolla Vincennes ykkösessä. Ja 3 päivää ollaan ehditty täällä olla ja tavata Heidi ja Johanna. Ja Johannan kanssa sujuu erittäin hyvin tämä varaus. Ilmoitin viikon, hän toimi tosissaan nopeasti ja tuli vastaus äkkiä. Ja lentokentällä oltiin meitä vastassa. Se sujuu hyvin ja täältä hotellilta sujuu erittäin hyvin kuljetukset. Tikettiin, se toimii. Toistaiseksi ei ole ehditty vielä, kun käydään rannalla ja Phuketin keskustassa käytiin katselemassa, kun aikaisemminkin siellä käytiin vanhassa kaupungissa. Kyllä tämä tästä lähtee. Siitä oli useampia kyllä. Niin, täytyy sanoa, että Heidi kyllä kauppasi erittäin hyvin tämän idean meille, että me innostuttiin tämän itsensä hemmottelemiseen täällä näin ja myös niihin vaihtoehtoihin, mitä tämä tuo mukanaan. Tämä ei sido meitä tänne yksinomaan. No, vaihdettavuus oli ainakin niin kuin minun mielestä ensimmäinen. Saadaan 4 viikkoa tai sitten pitempiä viikkoja tai mahdollisesti lasten kanssa olla sitten toinen studio myös siihen samaan. Niin, tänne voi tuoda perheenjäseniä, ystäville tarjota. Se tuntui niin kuin semmoiselta ja tämä on aina täällä paikalla. No me uskottiin, että tässä tämä meidän pääomamme säilyy tässä ja tämä nousee sitten koko aikaa. Me ei ole sidottu siihen millään lailla. Me voidaan matkustaa ympäri maailmaa. Meillä on monenlaisia vaihtoehtoja. Ja sitten me voimme silloin, jos me ei ole itse paikalla, niin vuokrata tätä. Me voimme samoin vuokratuloja. Hankimme tämän toiseksi kodiksemme ja tähän eroaa hotellista ilman muuta. Ilman muuta eroaa hotellista. Ja henkilökuntakin on varmaan tulee olemaan tuttu tulevaisuudessa ja palveluitahan on muun muassa tämä jahti ja golfpäkitkin löytyvät täältä, että ei tarvitse raahata mukana välttämättä. No, viimeistään sitten kun on saatu tämä oma studio valmiiksi ja se on vasta ensi vuoden puolella. Vai oletko tulossa aikaisemmin? Mielellään tulisi paljon aikaisemmin. Kyllä, käymään. No samaten. Ei ole ihan varmaa vissiin vielä ajankohtaa, mutta tullaan joka tapauksessa. Joka tapauksessa tavataan Vincensille.